Nyt ollaan matkalla aivan rutiini lennolle Kuolimolle. Tänään on 16. päivä huhtikuuta ja mennään katsomaan, että onko siellä jo syntynyt aukkoja, tuskipa vaan. Mutta jää on mustunut juuri sen väriseksi, kun se on ennen jäiden lähtöä. Eilen kiertelin vähän Saimaan rannoilla. Siellä on isoja avovesialueita jo monin paikoin. No niin, hetken kuluttua ylitetään rantaviiva ja toi tutkakin lopettaa huutamisen. Katsotaan sitten, miltä tää jää näyttää. Kyllä se on mustunut. Nythän tässä on luvattu keskiviikko, torstai, perjantai seudulla pakkasta, pientä pakkasta. Tää jää tietysti vähän kuivahtaa, mutta se ei juurikaan tuu vaikuttamaan jäiden lähtöön. Ja nostetaan sitten korkeammalle. Nyt oltiin ihan muutaman metrin korkeudessa vasta. Siltä näyttäisi, että jäätä on. Katsotaan tuonne isolle selälle vähän tarkemmin tästä. Äkkiseltään luulisi, että siellä ison selän suunnalla olisi avovettä, mutta ei se kyllä vielä avovettä ole. Katsotaan, miten Riuttasen eteläkärjen avovesialue, onko se yhtään kasvanut. On se hieman kasvanut, mutta ei juurikaan. No joo, ihmiset, tää lento osoittaa sen, että tämän kevään jäät vetävät Kuolimollakin viimeisiään, että vähän isompaa tuulta tässä odotellaan, niin saadaan venekelit. Olkkolassa on ainakin kunnon kokoinen avantouimareille. Autourheilijoita ei enää näkynyt tältä vuodelta. Kisat näyttävät olevan ohi. Talvi se vaan ei helposti otettaa hellitä. Nyt kotiin. Kiitos, että katselit.